YKK, check. And go. Olipa kerran synkkä ja petollinen yö, jossa muurahaiset taistelivat kannelaa vastaan. Lohikäärmeetkin saivartelivat huvikummuilla kauniissa auringonpaisteessa kivekset lepottaen kesätuulessa. Mutta yhtäkkiä tuli myrsky. Traaginen loppu. Helvetin. Tää tuli myrsky. Se jäi kesken. Vittu. Myrskysiemaisi lohisoppa käärme torstin kohti Naantalin aurinkoa. Kivekset lepottaen, totta kai. Lohikäärme jatkoi matkaa Naantalista Etelä-Mumbaihin, jossa hän kaupitteli akvaarioita kylän reippaille naisille sekä miehille. Kylän väki kuitenkin suivaantui jostain syystä akvaarioista johtaen lohikäärmeen teloittamiseen. Lohikäärme teloitettiin temppelissä nimeltä Los Bambaridos. Hänessä mutatioi. Bitti Pirurostesson ja Hermione Reinikka alkoivat taistelemaan Abrahamin metsän valtuudesta. Reinikalla oli metsän uljaimmat kivekset nimeltä Rakirattipa. Miksi tää loppu kesken? Miksi tää loppu kesken? Mikä nimiset ne oli? Sillä välin sieni Hippitidippi metsässä Lukas Andersson sekä Lauri Tammela tunsivat vetoa toisia kohtaan. Molemmat ottivat melat esiin ja alkoivat taistella räväkkäästi Hippitidippi metsän kuninkuudesta. Mistä on lisästä on pistettä oikein? Oritkari, Panteri, Pulihunteri, Metsän sirkkelin, Ruutimaljakka, Purskuti, Puropulli, Oskinaatti, Makkisili, Raamis, Ryhmäläinen, Kauniitolni, Annunen. No niin, arvokkaan ja 5. Huomisen sää on sekava kuin puhuva pää. Oon vitun epätoivoinen huomisesta säästä. Revin kohta mun kivekset päästä. Jos sataa niin vedän teitä pataan. Mut jos on hyvä sää niin meen pelaan vittu. Korttia. Liikakilot rokkaa enkä tarvi pokaa. Syön ihan vitusti ruokaa vaikka porukat huokaa. Luulet Pelle olevasti ihmiskunnos vaikka oot raiskannut sun mummos. Et tajuu laihduttamisesta mitä täällä veri vetää itää. Oon laihduttajien kunkku ja vähän sua dunkkuun joo. Toni voit. Hop hop holopiti hop. Holopiti hompidi huuraasi pampaa.